varovasti, mutta lujaa. Kypärä ja Hansi on kiinni. Kyllä. 10. 5. Sata. Vasen. Helppo. 100. Loivanyppy. Oikea laita 3. Pikkunyppy 3. Pitkä vasen K. Ja pitkä. Oikea K lopussa yli 2. Vasen eri. Plus lopussa yli 4. Oikea eri yli. Alussa jatkuu oikea eri miinus ja vasen K. Eli K. Jatkuu pitkä vasen täys miinus yli alussa ja lopussa yli 3. Lyhyt oikea täys 4. Oikea helppo yli alussa 2. Vasen hidas risteys. 4. Pitkä loivanyppy 3. Pikkunyppy 3. Pikkunyppy lyhyt oikein täys 4. Pikkunyppy 7. Pikkunyppy 100. Loivanyppy 7. Oikein täys miinus yli jatkuu 3. Oikein helppo yli lopussa yli 3. Loivanyppy 5. Loivanyppy 4. Lyhyt vasen helppo 6. Nyppy oikea laita 8. Oikea K pidä. Oikea K pidä tuolta 3. Pikkunyppy 2. Vasen K jatkuu. Lyhyt vasen täys yli 121. Lyhyt oikea täys yli 170. Oikea helppo yli alussa ja kirraa vähän jatkuu. Lyhyt oikea täys yli 150. Pitkä loivanyppy 3. Pikkunyppy 8. Pirun pitkä vasen helppo lopussa yli 7. Pikkunyppy 7. Nyppy sido 6. Pikkunyppy 5. Loivanyppy 3. Pirun pitkä oikein helppo 150. Huomio, nyppy 8, vasen nopee, tiukka risteys. Eli huomio, nyppy 8, vasen nopee, tiukka risteys. Ja 5, vasen täys miinus yli keskellä 3, pikkunyppy 7, lyhyt vasen helppo yli sido 7. Pitkä oikee, nopee tuolta, aukee. 4. Pikkunyppy, vasen helppo. Lopussa yli jatkuu, pitkä vasen helppo. Yli ja kirraa vähän männyltä. Heti oikee K. Tuosta. Pikkunyppy. Ja vasen helppo, lopussa yli ja oikee eri 100. Nyppy, sido vähän, lyhyt oikee täys 3, nyppy, oikee laita 4, pikkunyppy ja pitkä oikee eri plus. Eli pitkä oikee eri plus päästä 3, vasen helppo kirraa, eri 4, oikee eri jatkuu, oikee eri miinus, yli. 5. Loivanyppy 8. Pikkunyppy vasen eri kirra.
Jako. Jatkuu vasen, heti vasen nopeen. Ja aukee. Kaksi, hyvä Jussi, hienosti menee. Vasen täys yli, 8, pikkunyppy pitkä oikee K. Jatkuu 3, oikee eri plus. 6, lyhyt vasen täys, 7, huomio. Lyhyt vasen helppo yli, sidon rytky lopussa heti oikee K. 151. Pikkunyppy, pirun pitkä, oikee, helppo, 4. Lyhyt vasen täys, miinus 3, pikkunyppy ja vasen K-kirraa nopee. Pikkunyppy ja vasen K-kirraa nopee, lopussa yli. Heti pitkä oikee K. 120. Nyppy. 120. Pitkä oikee K. Paljon lämmin. 95. Olen seurannut koko ajan. Pitkä oikee K tuolta päästä. Ja yli alussa. 2. Pikkunyppy 8. Laivanyppy 6. Pikkunyppy, lyhyt vasen täys, 151, pitkä vasen eri kivi sisällä. Joku valopallossa näytös. Lämpöt ihan korkeat. 7, pikkunyppy 4, laivanyppy 170, laivanyppy 120, pikkunyppy 7, huomio, oikee eri yli alas ja vasen nopee risteys. Eli huomio, oikee eri yli alas ja vasen nopee risteys. Ota pois, ja oli se. 4, 97 edelle. Lyhyt oikee täys yli 8. Pirun pitkä vasen täys miinus. Lopussa yli. 6, pikkunyppy 6. Lyhyt vasen täys yli. Sido jatkuu 3. Vasen täys yli 4. Lyhyt vasen täys miinus ahdas 4. Vasen K. Eiku vasen helppo, sori. Yli 4 rytky. Pitkä oikee helppo lopussa yli. Sisä 170. 2 palloa jo pallaa. Lyhyt vasen täys. Paljonko öljypuaine? Vittu kun mennään. Keskellä näyttö. Reikä, huomio, reikä vasemmalla. Pirun pitkä vasen helppo. Jatkuu vasen helppo. 5, 6, 6000. No niin, siellä on öljypaine ihan kohdalla. Ai on ok. Joo joo. Pirun pitkä oikein helppo lopussa yli. 150. Loivanyppy. 6. Pitkä vasen eri. Jatkuu vasen täys yli. 6. Pikkunyppy. 6. Lämmöt 97. Eli pikkunyppy 6. Loivanyppy 230. Lyhyt oikee helppo. Jatkuu 2. Pirun pitkä. Oikee täys miinus. Lopussa yli. 7. Pikkunyppy vasen laita 3. Pitkä oikee täys miinus. Kirraa helppo. Toista. Pitkä oikee täys miinus. Kirraa helppo. 3. Pikkunyppy ja pitkä vasen helppo. Yli. Huomio. Heti lyhyt vasen helppo. Älä. Kivi sisällä. Ja 100. Pikkunyppy 2. Nyppy 151. Lyhyt vasen täys miinus 4. Oikee nopee risteys. Pitäisikö ottaa muovi pois? Lämmöt 100. Ja oikee nopee risteys tuolta. Lopussa yli. Rytky 3.
Oikee helppo aukee lopussa yli. 130. Vasen helppo. 3. Eli vasen helppo 3. Pikkunyppy oikee laita. 120. Pikkunyppy vasen laita. 120. Lyhyt oikee täys yli 5. Loivanyppy vasen laita 100. Loivanyppy 6 oikee K. 120. Lyhyt vasen täys. Lyhyt oikee täys yli heti lyhyt vasen täys. 7. Nyppy vähän oikeelle 130. Loivanyppy 8. Vasen eri kirraa K. Eli vasen eri kirraa K tuolta. Ja nyppy. Sido 3. Pikkunyppy. Oikee K. Jatkuu oikee nopee. 2. Lyhyt vasen eri yli. Jatkuu. Heti vasen helppo ahdas. 3. Pitkä vasen K. Lopussa yli 4. Lyhyt oikee täys. Lyhyt vasen täys. Yli heittää Sido. Joo, lämmöt pysyy tuossa satasessa. 5. Pikkunyppy pitkä oikee K tuolta. 3. Oikee täys yli 6. Vasen täys miinus. Yli 4. Vasen helppo lopussa yli 3. Vasen täys jatkuu. Lyhyt vasen täys miinus yli 3. Tarkasti. Lyhyt vasen helppo yli Sido. Jatkuu vasen täys miinus. Lopussa yli 8. Vasen nopee. 8 vasen nopee. Tuolta. Ja risteys. Sori, ei oo vielä. Anteeksi. Tuolta risteys. 3. Pitkä oikee helppo. 4. Lämmöt pyssyy. Vasen täys miinus kirraa vähän lopussa 8. Lyhyt oikee helppo yli jatkuu. Oikee eri plus. 3. Joo, sori. Ja tuolta vasen eri plus yli Sido. Jatkuu vasen eri plus 3. Oikee helppo 8. Oikee helppo yli heittää 8. Pikkunyppy. Pitkä vasen helppo. Ylös. Siitä. 3. Loivanyppy. 7. Pikkunyppy. 6. Pitkä loivanyppy. 100. Nyppy. 100. Loivanyppy 7. Oikee nopee risteys. Eli tästä 7 oikee nopee risteys. 4. Joo, lämmöt 100. Hyvä Jussi. Loivanyppy 120. Tää niin rikkaalle, niin ei sen takia oo vetoinen. Nyppy 7. Lyhyt vasen täys yli 100. Lyhyt oikee täys yli 150. Kivi oikealla 1, vasen täys miinus, jatkuu, lyhyt vasen helppo 2, pitkä vasen helppo, kivi sisällä 3, nyppy 2, oikee K, oikee K, 3, pitkä vasen eri 6, loivanyppy oikea laita 100, pikkunyppy 2, nyppy 2, pitkä oikee K sumppuu, eli 2 ja pitkä oikee K Jussi sumppuu, 7. Vasen K yli alussa ja lopussa yli 6. Oikee täys, lopussa yli 7, loivanyppy 3, oikee eri 8. Vasen eri yli heittää kiviä.
jatkuu. Vasen täysmiinus yli 71. Veto vaan. Nyppy sido, älä keskity tänne, minä katson. Ja oikein helppokin rakoo. Heti vasen täysmiinus. Yli jatkuu, kaksi vasen helppo yli kiviä, 100. Nyppy heittää, 3 oikein eri miinus, 5. Rytky, 2. Nyppy, 200. Lyhyt vasen täysmiinus jatkuu, 2 vasen K tiukka. Siinä oli se kivi. 5. Pitkä vasen eri. Plus ja oikein täysmiinus yli jatkuu, huomio lyhyt oikein helppo yli. Kirra K. Ja pirun pitkä vasen helppo, kirraa vähän. Keskellä. Heti oikein täys 8. Oikee, nopee, 4. Eli oikee nopee tuosta, 4. Lyhyt vasen täys 4. Oikee eri 4. Loivanyppy 110. Oikee helppo yli 7. Loivanyppy vähän oikee laita 8. Pikkunyppy 130. Lyhyt vasen helppo yli. Jatkuu vasen täys lopussa yli 200. Piru pitkä vasen helppo yli alussa ja lopussa yli 8. Nyppy 7. Pikkunyppy 8. Rytky 5. Pikkunyppy 3. Oikein nopea risteys. Vittu missä? Puolta päästä. Ei helvetti. Lämmöt 107. Viimeinen sivu. Ei oo enää paljon puolikilsaa. Vasen helppo. Aukee 7. Oikee helppo. Yli alussa 200. Oikee eri plus. Ylös. Jatkuu oikee helppo. 5. Oikee täys. Lopussa yli 6. Loivanyppy 200. Piru pitkä. Vasen helppo lopussa yli. Eli pirun pitkä, vasen helppo lopussa yli. Tarkasti tämä. Ja maali. Lämmöt 105. Nyt vittuu se keulamaalis. Öljynpanneet nyt tipahti tonne kolomme. Oil temppiä sinä.